käy? Se kuvaa koko ajan. Anna Junille pusu. Anna iso hali. Nouse istumaan ja ota Juni syliin. Pitäisikö sun laulaa Junille jotain? Hämämäki. Laula hämähäkkiä Junille. Hämähämäki. Hypelangalle. Tuli savelan. Hämähäkki vei. Aurinko äimä. Uiva sate hel. Hämähämäki. Hypelangalle. Hyvä. Kyllä Juni nyt tykkää. Aurinko äimä. Uiva sate. Joo. Mitäs sitten? Tuliko muurahainen? Tuli. Miten se menee? Laula Junille. Kolttakainen. Miten se meni? Muurahainen. Kolttakainen. Mites tuiki tähti?